Okei. Hyvää huomenta turkulaiset ja myöskin kaikki perussuomalaiset ja Varsinais-Suomen piiri ja koko Suomi. Hei, tervetuloa viettämään perinteistä turkulaista vappua. Me ollaan pidetty täällä ensimmäinen päivä 5. vappu, pirskeitä ja hyviä puheita laitettu maailmalle menemään. Tää on nyt sitten järjestyksessä 4. vai 5. kerta. Eli kai tätä voi jo pikkuhiljaa perinteeksi kutsua. Punaiset marssii, perussuomalaiset kokoontuvat aina jonnekin idylliseen suomalaiseen kansallismaisemaan. Perinteisesti ollaan oltu Väinö Aaltosen museon edessä, mutta tällä kertaa kun Väinö Aaltosen museo on julkisivuremontissa, niin olemme siirtyneet tähän Väinö Aaltosen museon viereen, eli Itsenäisyyden aukiolle. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä kappaleen Rakasta Turkua ja Itsenäisyyden aukiota? Miettikää, tämäkin puisto halutaan raivata ja tilalle rakentaa kolossaalinen musiikkitalo, mihin kaupungilla yksinkertaisesti ei ole varaa. Mut hei, ei puhuta sen enempää niistä asioista tänään. Mä annan puheenvuoron meidän puhujille. Ensinnäkin mä haluan kiittää kaikkia, ketkä on tänne tullut. Ja kaikkia teitä, ketkä olette siellä kotikatsomoissa tai vaihtoehtoisesti vaikkapa siellä terassilla tänään poikkeuksellisesti. Taivaanisä hellii meitä, aurinko paistaa, 10 astetta lämmintä, tuulee heikosti. Siis on aivan mahtava päivä olla tänään perussuomalainen. Ja mä kutsuisinkin tänne meille ensimmäisen meidän puhujan tänään. Hän voi sanoa, että hän on veteraani, hän on herrasmies, upseeri, tarkemmin sanottua, meriupseeri ja herrasmies. Turun perussuomalaisten pormestariehdokas Turkuun, Mikael Miikkola, ole hyvä, kom hit. Se on ruotsia ja tarkoittaa tule tänne. Tak, tak. Koronatervehdykset ja hei, mä pistän tämän mikrofonin sun kiinni ja poistun takavasemmalla. Sopii. Hyvät näkijät ja kuulijat, olen Mikael Miikkola, Turun perussuomalaisten pormestariehdokas. Vappu on suomalaisen työn ja duunarien juhla. Perussuomalaiset ovat yrittäjien ja työläisten puolue, mutta ilman sosialismia. Perussuomalaiset on kansallismielinen puolue, sillä suosimme suomalaista työtä ja lähipalveluja. Meille on tärkeää, että verot ja vastuut maksetaan Suomessa. Kuten tietokoneissa, on ihmisissäkin haittaohjelmia, troijalaisia. Brittien laivaston symboli on pelikaani. Se nyhtää itseltään höyhenet, sulat ja antaa ne poikasilleen, jotta niiden olisi hyvä olla. Meidän pelikaanimme on eliitti. Tämä eliitti kähmii poikasilta eli rahvalta viimeisetkin höyhenet ja untuvat ja tunkee ne oman hanurinsa alle pehmukkeeksi. Nuo raharikkaat etsivät verovapauksia, erityispalveluksia, tukia ja kaiken maailman porsaan reikiä. Jo kivikaudella yhteisöt hajosivat, kun luolaan jääviä oli enemmän kuin pyyntiin lähteviä. Kuvitelkaa, suomalaisista väestöstämme enää 43% käy työssä. Heistäkin 20% on valtion tai kunnan palveluksessa. Tuoreen tutkimuksen mukaan Suomessa on 162 000 sitkeästi työtöntä, sanottakoon pysyvästi pitkäaikaistyöttömiä.
Tuosta väestä ainoastaan 20% voi teoriassa, edes teoriassa, saada työpaikan. Viime helmikuussa oli noin 330 000 työtöntä työnhakijaa, oikein siis virallisesti työnhakijaa. Ja samaan aikaan oli avonaisia työpaikkoja 160 000. Työ ja työntekijät eivät kohtaa. Mielestämme on turha roudata heitä ulkomailta. Ja kinkkiseksi menee, jos velkarahalla vielä tuemme EU:n valkosipulivyöhykkeen taloutta. Niin ei pidä tehdä. Demokratian vaarallisin vihollinen on suurtyöttömyys. Se on pahempaa kuin sota. Politiikan idea on huolehtia heistä, joilla ei ole mahdollisuuksia itse ansaita omaa toimeentuloaan. Pitkäaikaistyöttömyyden torjunta on poliitikkojen sekä menneiden että ennen kaikkea tulevien poliitikkojen, turkulaisten poliitikkojen tärkeimpiä tehtäviä. Kikkailulla ei luoda uutta työtä. Kertokaa minulle, hyvät kuulijat, mikä on se teollisesti tuottava ala, jonka tehtävänä on vain työllistää ihmisiä. Kyllä se vaan niin on, että menestyvässä talossa pitää sekä isännän että rengin vauristua. Yritykset ovat taloutemme selkäranka. Siksi Turun kohta valittavien pormestarien tulee jalkautua yritysten ja kansan pariin ja lobata työtä ja työntekijöitä. Ikääntyvä Turku tarvitsee uusia yrityksiä, osaavia ihmisiä ja ennen kaikkea uskoa tulevaisuuteen. Suomen menestyksen raaka-aineet ovat edelleenkin puu ja pää. Turun kukkaro on pantava kuntoon. Perussuomalaiset on taloudellisen tolkun puolue. Turussa on kaiken maailman kärkihankkeita siellä sun täällä, kuin ketulla paskaa. Mutta velalla ei voi elää eikä elvyttää. Perussuomalaisille piisaa vanhan konserttisalin saneeraus. Itsenäisyyden aukio, tämä tässä, on jätettävä itsenäiseksi. Pikaraitiotie on kerskakulutusta, se joutaa pakasteeseen. Autoilijoiden kurkuttamiseen ja ilmastoposeeraukseen ei tule ottaa liian pitkää etunojaa. Turkulaiset, med börjare! Nyt ei paineta kuitenkaan hätäjarrua, nyt kääritään hihat. Tämä soppa on yhdessä keitetty ja yhdessä se nautitaankin. Sorvaamme yhdessä uskottavan pormestariohjelman, toteutamme sen ja pysymme aikataulussa. Meillä Turussa on uskomattoman hyvät eväät ja 5 tähden luonto. Me pidämme empaattisesti huolta asukkaistamme. Sanottakoon niin kuin sanoi Nelson Mandela, sinä olet, koska me olemme. Hyvät kuulijat, hyvät näkijät, 1 kuukauden päästä on kuntavaalit. Demokratia on mahtava ase. Se on edelleenkin voimissaan. Vaaleissa perussuomalaisten tavoitteena on nousta mitalisijoille. Me olemme silloin väkevästi toteuttamassa pormestariohjelmaa. Kun on poliittista voimaa, tahtoa, rohkeutta sekä kompromissivalmiutta, niin kaikki on mahdollista. Turku tarvitsee ruohonjuuritason politiikkaa. Turku tarvitsee perussuomalaisia. Kun haluat muutosta, liity joukkoomme. On aika ryhtyä toimeen. Toivotamme näin vappuna itse kullekin säädylle tulevaisuutta ilman murheita, naurua ilman syytä,
riehakasta ilonpitoa ja kevyttä rapulaa. Jatkuvaa onnea ja ikuista terveyttä. Hyvät läsnäolijat, pyydän, että 3 kertaa nostamme eläköön huudon isänmaalle, Turulle ja itse kullekin säädylle kotonamme. Eläköön! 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 Kiitos. Herra komentaja, kapteeni, aivan loistavaa. Kiitoksia. Ole hyvä. Otan rotan pois ja vapautan teidät palveluksesta jatkamaan. Kiitos. Se oli one and only meidän Mikael Miikkola, myöskin Turun perussuomalaisten ja Turussa kaupunginhallituksen jäsen. En kaveri kyllä osaa, mutta hei, osaajia meillä riittää. Ja mulla on tässä kohtaa ilo toivottaa meille puhumaan perussuomalaisen eduskuntaryhmän puheenjohtaja, turkulainen ja paljon turkulaisempi ei voi olla kuin Ville Tavio. Tervetuloa. Pannaan rotta kiinni. Ja... Ole hyvä, Ville. Kiitos. Arvoisa juhlaväki, seisomme täällä Turussa itsenäisyyden aukiolla, jonka Turun päättävät politiikot aikovat itsekkäästi tuhota, kuten EU-mieliset voimat ovat polkemassa alleen maamme itsenäisyyden. Vihervasemmistolaiset hallituspuolueet ja niiden apupuolue Keskusta ovat EU:n elpymispaketin nimissä laittamassa suomalaiset Italian holtittoman talouden maksumiehiksi. Italian mafia kiittää. Tässä ei kuitenkaan ole kyse vain rahasta. On kyse itsenäisyydestämme ja koko Suomen tulevaisuudesta. Siitä hyvinvoinnista, jonka Suomen kansa on rakentanut kovalla työllä ja valtavilla uhrauksilla. Eduskunnan perustuslakivaliokunta katsoi EU-elvytyspaketin merkitsevän Suomen täysivaltaisuuden kannalta merkittävää toimivallan siirtoa EU:lle. Asia on poikkeuksellinen, vaikka sitä vähätellään ja kansalle suoranaisesti valehdellaan, että veronmaksajien rahan lähettäminen ulkomaille olisi muka kansan oma etu. Vihervasemmisto paljasti jälleen todelliset kasvonsa, sillä sitä ei haittaa Suomen itsenäisyyden luovuttaminen pois pala palalta. Hallitus on täysin Brysselin talutushihnassa. Rahojemme luovuttaminen ulkomaille on vakava asia, ja itsenäisyytemme luovuttaminen pois pala palalta on vielä vakavampi asia. EU:n tulonsiirtounionin perustaminen ei ole mitenkään Suomen edun mukaista. Tämä ei ole se EU, mihin Suomi liittyi 1994 äänestyksellä, vaan jotain aivan muuta. Aivan muuta, mihin kansa antoi hyväksyntänsä. Kysyn, missä vaaleissa Suomen kansa on hyväksynyt EU:n tulonsiirtounionin perustamisen? Ei missään, sillä tätä ei olla käsitelty yksissäkään vaaleissa. Keskustapuolue voisi hallituksessa estää EU:n tulonsiirtounionin perustamisen. Mutta sen sijaan se antaa jopa tämän kokoluokan asiassa täyden päätösvallan sosialistidemokraateille. Kokoomuspuolue voisi yhteistyössä perussuomalaisten kanssa estää EU:n tulonsiirtojen aloittamisen. Mutta kokoomus aikoo äänestää tyhjää. Näin vähän kokoomus välittää suomalaisten veronmaksajien rahoista. Puheenjohtaja Petteri Orpon mukaan EU-jäsenyys on kokoomukselle kaikki kaikessa. Orpo on tehnyt näköjään EU:sta isänmaansa ja kenties hän odottaakin jotain palkkiovirkaa EU:ssa. Muut puolueet siis tukevat EU:ta vaikka hautaan asti. Vaikka EU köyhdyttää meidät ja monikulttuurisuuden nimissä vaihdetaan maahanmuuttopolitiikalla väestömme.
Muiden puolueiden pyyteetön tuki EU:lle kertoo politiikan rappiotilasta. Vain perussuomalaiset asettavat ehdottomasti etusijalle oman kansansa ja oman maansa. Arvoisa juhlaväki, vappu on työn juhla ja kiitos kuuluu työntekijöille. Kiitos työntekijöille, että jaksatte puurtaa niska limassa maassa, jossa verokarhu vie puolet työnne tuloksesta. Kiitos yrittäjille, että jaksatte eteenpäin, vaikka valtion byrokraattiarmeija on aseistettu viilaamaan jokaista pilkkua ja luomaan esteitä yrittämiselle. Perussuomalaiset ajavat pienyrittäjyyden vahvistamista ja työntekijän kannustinloukkujen purkamista. Työn vastaanottamisesta täytyy tehdä aina kannattavaa. Verotus ei saa tappaa suomalaista työtä ja yrittämistä. Ei voi olla niin, että duunarille jää palkankorotuksesta käteen tai ei jää käteen juuri mitään. Yrittäjää rangaistaan onnistumisestakin, saati epäonnistumisesta. Yritysten hyvät toimintaedellytykset ovat Suomen kansantalouden kannalta tärkeitä. Suomi elää vientiteollisuudesta. Vientiteollisuuden toimintaedellytyksiä ei saa heikentää suorastaan päättömillä ilmastotoimilla. Suomen ilmastopolitiikan tavoitteet ovat koko EU:n ja koko maailman kunnianhimoisimpia. Kyseessä voisi toki arvella olevan sosialistien juoni, koska kun esimerkiksi autoilun verotusta korotetaan, sitä kutsutaan ilmastotoimeksi, vaikka kyseessä on selvästi veronkorotus. Autoilu on välttämättömyys, eikä se vähene veronkorotuksin, vaan veronkorotuksin kerätään valtiolle lisää rahaa, jotta valtio voi sitten tehdä lisää kehitysapua ja ottaa lisää haittamaahanmuuttoa hoidettavakseen. Jos tahdotaan todellisia ekotekoja, niin niitä ovat suomalainen työ ja yrittäminen. Kun työ ja teollisuus pysyvät Suomessa, jossa ympäristöasiat hoidetaan vastuullisesti, niin maapallo voi paremmin. Jos Suomi kiristää verotustaan jatkuvasti, niin teollisuus siirtyy ulkomaille, jossa saastuttaminen on suurempaa kuin Suomessa. Arvoisa juhlaväki, itsenäisyyden aukiolla seistessämme tahdon vielä puolustaa suomen kieltä. Olen nimittäin Turun ja Helsingin keskustoissa liikkuessani havainnut, että yhä useammassa kaupassa ja ravintolassa saa palvelua nykyään vain englanniksi. Jos pyytää palvelua suomeksi, niin palvelu jää aika helposti siinä saamatta. Kaikkialla näkyy mainoksia, joissa teksti on vain englanniksi. Ja kouluissa järjestetään kursseja englanniksi, vaikka sekä opettaja että oppilaat ovat suomenkielisiä. Saimme hiljattain lukea uutisista, että Turun keskustaakin aiotaan uudelleen markkinoida Turku-sentterinä. Turun kaupunki sitten taas antoi kärkihankkeelle nimeksi Smart Advice Turku. Tämän ei tosin pitäisi olla edes mahdollista, sillä oikeusasiamiehen mukaan hankkeiden nimeäminen vieraalla kielellä on lainvastaista. Suomen kieltä kannattaa ryhtyä puolustamaan vielä, kun ei ole liian myöhäistä. Tarvitsemme tervettä kansallista itsetuntoa, emmekä jatkuvaa nöyristelyä joka suuntaan. Hyvät ystävät, toivon teille suomen kielellä kansallismielistä ja itsenäistä vappua. Raville. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Aivan mahtavaa. Anteeksi tämä mikrofoni. Rotto mennä siellä. Kiitos Villelle. Ja tosiaan, hyvä muistaa se, että meitä Suomessa se suurin yhdistävä voima on suomen kieli. Ja suomen kielen hallitseminen ja ikävä kyllä, tänä päivänä meidän koululaitoksesta pääsee ulos niin paljon sellaisia nuoria, millä ei ole kunnollisia eväitä suomen kielen puhumiseen, kirjoittamiseen, saatikka lukemiseen. Tämä on surullista. Tämä on nyky-Suomea. Mutta ei ajatella niitä surullisia asioita enää tässä kohtaa, vaan hei, tässä kohtaa mulla on ilo toivottaa estraadille Juha Anttila, Turun perussuomalaisten valtuustoryhmän
puheenjohtaja, herra Anttila. Kiitos. Mikki on teidän. Kiitoksia. Estradio on teidän. Kiitos Jyrki, kun kutsut taas minut tänne paikalle. Ja hyvät kuulijat ja katsojat. Se olisi nyt vappupäivä ja työväestön juhlapäivä. Meidän nykyinen hallitus ei kylläkään työväestöä juurikaan muista kuin verolla ja hintojen korotuksilla. Mutta mitä meillä täällä Turussa on tapahtunut ja tapahtuu? Aloitetaan vaikkapa tästä itsenäisyyden aukiosta, missä juuri nyt seisomme. Tähän haluttaisiin rakentaa uusi konserttitalo, joka peittäisi tämän puiston ääriä myöten täyten. Mielestämme paikka ei sovellu tähän mitenkään, eikä meillä näitä kaupungin puistojakaan ole liikaa. Tämä aukio on myös joka kesäisen Paavo Nurmi maratonin päänäyttämö. Tässä katsojat istuskelevat ja osallistujat venyttelevät lämmitellen paikkojaan ennen juoksun aloittamista. Tärkein asia on kuitenkin, että tämä auki on perustettu itsenäisyytemme kunniaksi. Muistuttamaan sen kovista uhrauksista, saavutuksista ja kunnioittamaan sen aikaansaaneita veteraaneja. Nyt tämä kuitenkin haluttaisiin tuhota ja peittää rumalla talokolossilla. Me emme siihen suostu, vaan taistelu jatkuu. Muutama asia liikenteestä. Mitä on tehty ja mitä on vielä tulossa. Tuossa alhaalla sijaitsee itäinen rantakatu. Siihen on suunniteltu yksisuuntaiset pyörätiet kadun molemmille puolille, joka merkitsee monien kymmenien parkkipaikkojen menetystä. Tämän lisäksi tuolta Myllysillan risteyksestä poistuu yksi kääntyvien kaista. Samoin poistuu myös tuolta Aurakadun risteyksestä yksi kaista. Sinne jääden enää vasemmalle kääntyville ja sitten se toinen kaista suoraan meneville ja oikealle Kaskenmäkeen kääntyville. Tämä tietää kyllä liikennesumppua, kun kääntyvät joutuvat odottamaan suojatien tyhjentymistä, niin kaikki muutkin odottavat siellä perässä. Ja kun nyt katsotaan tuota katua, niin onko siellä nyttenkään niin kovin paljon niitä polkupyöräilijä? No nyt taitaa pari mennä, vai onko niitä sähkölautoja siellä? Että luulisin, että olisi se yksi kaksisuuntainen pyörätie aivan mainiosti riittänyt tuohon. Kadun muutostyöt pitäisi aloittaa 2022. Vasemmisto olisi halunnut jo silloin sulkea tämän edessä olevan pätkän kokonaan yksityisautoilulta. Parkkipaikoista olikin jo puhetta, niin mainitsen vielä, että kaupunki laski saavansa 3 miljoonaa euroa lisätuloja, kun korotetaan paikoitusmaksuja sekä laajennetaan maksullisuusalueita. Tästä koituu lisäharmia ja vaivaa sekä kustannuksia ainakin heille, jotka käyvät omalla autollaan kaupungissa töissä. Kuulun itsekin niihin. Eikä lisää kiinnostusta tulla autollaan keskustaan ostoksille. Eilen uutisoitiin, kuten myös tämän päivän lehdessä, meidän kaupunkipyöräjärjestelmästä eli fölläreistä. Kustannus on ollut vuodessa noin 500 000. Ja nyt haluttaisiin lisätä pyörien määrää kustannusten noustessa jo yli 700 000. Tämä asia tulee esille ensi maanantaina kaupungin hallituksessa ja meitä siellä puolustaa pormestariehdokkaamme Miikkola. Omasta mielestäni kaikki nämä skuutit ja sähkölaudat ovat jo nyt osittain syrjäyttäneet nämä kaupungin pyörät. Ensi kaudella päätetään myös ratikasta, jota vastaan olemme olleet ja tulemme olemaan. Erittäin kallis turhake, jota väkisin yritän myydä meille turkulaisille. Valtuusto hyväksyi ratikan jatkosuunnittelun, joka tarkoittaa, että siihen uppoaa koko ajan lisärahaa, rahaa, jota meillä ei ole. Kaupungin linjaliikenne on uudistunut ja tulee uudistumaan jo pelkästään EU:n puhtaan ajoneuvon direktiivin vuoksi. Siinä kaupunki joutuu luopumaan osasta dieselkäytöisistä linja-autoista ja vaihtamaan ne sähköisiin tai vastaaviin, esimerkiksi kaasukäyttöisiin. Asioita olisi paljon muitakin, mutta tärkeintä on tulevat vaalit ja meidän ehdokkaiden täysi lista. Kaikki hyviä ehdokkaita. Vielä on aikaa herätellä äänestäjiä, jotta saamme kaikkien aikojen parhaimman tuloksen aikaan. Vaalien jälkeen valtuustokausi alkaa 1.8. ja meillä on siellä lähemmäs 20 valtuutettua ja pormestari.
Sen jälkeen on meidän vuoro sanoa painava sana kaupungin asioihin. Kiitän menneestä kaudesta kaikkia perussuomalaisia ja meitä äänestäneitä luottamuksesta. Toivottavasti olette aktiivisia myös tulevissa vaaleissa. Eteen tuli tällainen aika isämaallinen runo August Ahlqvistin Suomen valta. Ja luen sen nyt. Nouse, lennä, suomen kieli. Korkeallin kaikumaan. Suomen kieli, suomen mieli. Niis on suoja Suomen maan. Yksi mieli, yksi kieli. Väidön kansan soinnuttaa. Nouse, lennä, suomen kieli. Korkeallin kaikumaan. Suomalaisen kuokka, aura. Kyntäneet on Suomen maan. Kasvoi vehnä taikka kaura. Maa on meidän perkamaa. Kelläs täs ois äänen vuoro meidän maata johdattaa. Nouse siis sä, suomen kieli, korkealle kaikumaan. Suomalainen yksin kesti ruton näljän aikana. Yksin miekallansa esti vihollisen maastansa. Suomalainen siis yksin käyköön käsin ohjiin onnensa. Nouse, nouse, suomen kieli, korkealle kaikumaan. Äänisjärvi, Pohjanlahti, Auranrannat, Ruijansuu. Siin on suomalainen mahti, jok ei oo kenenkään muun. Sillä maalla sie oot vahti, älä ääntäs halveksu. Nouse, lennä suomen kieli, korkealleen kaikumaan. Semmonen. Vaalimenestystä kaikille ja vapun jatkoa. Kiitoksia. Hyvä Juha! Hyvä Juha! Kiitoksia. Loistavasta puheesta. On niin tottunut kättelemään, että ei niin kuin meinaa tulla vahinkoja sen suhteen koko aika. Kiitos Juha. Ja niin kuin Juha mainitsi, nyt on hyvä muistaa se, että kuinka paljon tämä ilmastoposeeraus maksaa turkulaisille, suomalaisille ylipäätään. Huomaatte, että vihervasemmisto pikkuhiljaa tuo omia asioitaan sinne paikalliseen päätöksentekoon. Meiltä lähtee tiet, meille tulee tietullit. Pyöräteitä rakennetaan kenelle? Mä oon tänään nähnyt yhden pyöräilijän. Luulis näin vappupäivänä olevan sen verran kova krapula, että kukaan ei uskalla ainakaan autolla ajaa, että puhaltaa ainakin pari promille. Ei täällä, no, siellä näkyy yksi, ei tarvitse kuvata. Mutta joka tapauksessa semmoinen pieni pyyntö kaikille perussuomalaisille ja perussuomalaisesti ajatteleville suomalaisille. Kuntavaalit lähestyy. Vielä on aika. Kysy omasta kunnastasi, miten sä voit auttaa perussuomalaisia kasvamaan suuremmaksi ja menestymään tulevissa vaaleissa. Kaikki on kiinni siitä, että meillä on ehdokkaita. Ja juuri sinä siellä voit olla meidän tärkein ehdokas. 4.5. eli ensi tiistaina kello 16 menneeksi voidaan vielä täydentää keskusvaalilautakuntiin ehdokkaiden papereita. Oo rohkea suomalainen. Ja pistä paperit vetämään. Meillä on vielä muutamia kuntia, missä uupuu hyviä miehiä, naisia, niin nuoria kuin vanhoja ehdokkaita meidän listoille. Mutta ettei tämä menisi ihan kuntavaalijutusteluksi, niin tässä kohtaa, kun koirakin antoi mulle äänimerkin, että olisi parempi lopettaa, niin ei vielä lopeteta. Mulla on ilo esitellä perussuomalaisen nuorison, eli meidän nuorisojärjestön Varsinais-Suomen piirin puheenjohtaja Noora Korpela. Ole hyvä, tule tänne. Kiitos. Kädet tärisee. Rotta kiinni ja noin.
S-Radio on teidän. Kiitos. Hyvä vappuväki. Vappu on perinteisesti työväen juhlaa. Tänään tuntekaamme me kaikki ylpeyttä omasta ammatistamme. Jokainen ammatti on arvokas ja jokainen työntekijä on arvokas osa yhteiskuntaamme. Tänään on myös hyvä päivä puhua siitä, miten suomalainen duunari, tavallinen ihminen, on politiikassa unohdettu. Elinkustannukset jatkavat kasvuaan, mutta palkankorotukset eivät tätä kehitystä samaa tahtia seuraa. Polttoaineveroa kiristetään, ruoka kallistuu, asuminen ja eläminen ylipäätään kallistuu. Se tarkoittaa sitä, että jostain muusta on tingittävä. Mistä sitten tinkiä? Tähän kysymykseen moni suomalainen voi varmasti samaistua. En ainakaan itse halua jättää jälkipolville yhteiskuntaa, jossa elinkustannukset ovat niin korkeat, että palkat eivät riitä tavalliseenkaan elämiseen. Tähänkin ajatukseen moni varmasti samaistuu. Perussuomalaisten ajatuksena on aina ollut se, että työstä saadulla palkalla on tultava toimeen. Tämä on yksi kantavia teemojamme ja ehkä suuri syy sille, miksi olemmekin ainoa varteen otettava vaihtoehto vihervasemmistolaisen hallituksen politiikalle. On toki äänestäjälle ja tavan kansalaiselle houkuttelevaa kuulla suuria lupauksia siitä, miten hallitus rakentaa meille muka parempaa yhteiskuntaa sekä lupaa kaikille kaikkea kivaa. Mutta millä hinnalla tämä sitten oikein tehdään? Suomi velkaantuu jatkuvasti ja hallituksen ratkaisuna tuntuu olevan valitettavasti lisävelka ja lisäverot. Jokainen voi järjellä päätellä, että yli varojen eläminen velkarahalla on vastuutonta talouspolitiikkaa, eikä se tule kantamaan pitkälle. Samaan aikaan tahdotaan antaa tukipaketin muodossa EU:lle miljardeja jaettavaksi, vaikka niille rahoille on varmasti muutakin käyttöä meille täällä Suomessa. Suomalaisten tulevaisuus rakennetaan nimenomaan täällä Suomessa. Tämän takia onkin hyvä muistaa, että sijoitus suomalaisiin työntekijöihin on sijoitus tulevaisuuteen. Meidän tulee kääntää katseemme tulevaisuuteen, koska me pystymme vaikuttamaan yhteiskuntaan yhdessä. Lopuksi tahdon toivottaa teille kaikille oikein hauskaa vappua ja aurinkoista kevättä. Toivottavasti pääsemme nauttimaan siitä täysin siemauksin. Hyvää nauraa. Kiitoksia. Kiitos. Mahtavasta puheesta ja rottakin tippusi ihan viimeisenä. Ei, tosiaan. Kiitos kaikille perussuomalaisesta vapusta. En tiedä yhtään kuinka monta tuhatta ihmistä teitä siellä eetterin takana on, mutta mä toivon, että te levitätte tätä ilosanomaa, hyviä puheita sosiaalisessa mediassa eteenpäin. Kerrotte ystäville kaikista niistä mahdollisuuksista, mitä perussuomalaiset tarjoaa tässä kohtaa. Hei, ja katsotaan vielä kertaalleen upeaa itsenäisyyden aukiota, jota tällä hetkellä koristaa ehkä maailman kaunein lippu, siniristilippu. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin hyvää vappua, menkää ystävienne luo, menkää syömään, tehkää itse ruokaa tai auttakaa pientä yrittäjää, mikä on elänyt ahdingossa, eli menkää ravintolaan. Valomerkki tulee kello 17.00, mutta se ei haittaa. Ei muuta kuin hyvää päivää ja hyvää vappua. Saa pistää poikki.